työkatsotto uudisi Karjalan Suomen ja Vepsän kielellä. Studios olen minä, toimii Tešestak Anastasia. Terve teille. Alussa sanon lyhyesti pia aiheeluis. Tänä vuonna Kotkatjärven kyläkunnas kolmen kannatusprogramman mukaan vietäh seitse projektua. Jyskyjärvi suovu abujengua uvven sillan nostamiseh. Rakvahal pidäu kerätädä maksua oma vuitti. Kansalliskielisen toimituksen Vepsän rahvas Linni Bekhomin filmu rodi fellastua da kaita telefestivaalin laureatakse. Karjalan monis kohtis palau metsu. Suojärven piiris on ilmoitettu viienden kluossan tuli palovaroitus da poikkevus tila. Metsu palau priežan karhumien segijan Suojärven anuksen kondopohjan da lahden pohjan piiris. Enimien tuli paloloin vieryni kannu on ristikansu. Karjalas on ilmoitettu tuli palovaroitus. Rahvahan kävynty metsäh on rajoitettu. Kun nähnetty metsu tuli palun soittakua Karjalan metsu vardujuksah, telefonnumerat työn näyttö ekruanas. Net ruotah päivel dai yöl. Tänä vuonna kolmen kannatusprogramman mukaan Kotkatjärven kyläkundu sai abujengua seitsemän projektin toteuttamiseen. Yle Anuksen posiolkas kohdentetaan mua dorogat ja paikallinen kirjasto. Kesäkuussa rahvahan budjettoprogramman mukaan Yle Anuksen keskuksas avatti uusi kisuandu ja huogavundu kohtu. Rahvas itse kunnostetti ympäristöön, niitetti heinät ja karsitti tuhjot. Nykyi proznikoinu tie voi pidiä konsertoi. Tilua täytyy kaikille. В поселке Верхнеолуницкий очень активно население участвует в конкурсах по поддержке территориального общественного самоуправления. Юля Ануксалазат активизасти ихтютах аловых элизиен, ихтескунна лизиен и чихаличуксен проектоин килбах. Вовину как ситухато ихекса тосту Юля Ануксентос родих парахаксы Карьялан тазаваллас. Поселка спиетых колмы тосан проектуа. Кохиндеттых дорогу вору с ярвессах, аватых верку мечу лагиво, пантых кундох ялгу мечу пелдо. Meidän kirjastoprojektan mukaan ruvetaan kohdentamaan Yle Anuksen kirjastoa. Läs 60-vuotisessa taloissa vaihtetaan ikkunat ja veriät, asetetaan uudet lampat, sykyisyltä talvel tuldu ei täyvy. Jälleen huovataan panna kundoh pordahat. Наша библиотека обслуживает два населенных пункта – поселок Верхнеолуницкий и поселок Черная речка. Меян кирьястох кеввех Юля Ануксен да пихкан рахвас – лапсет, нуарет, айгузет. Кайкедах он сада колмекюмен лугиюа. Йога вуотту аннаму лугиеттавакса колмех тухандех книгассах. Кирьястос пиемю эрилази пидолой да ваставукси, тосан истундолой. Кезякся поселках тулау эйю ласту, хью кеввех тенне, мелихювел, да отетах эйян книгуа. Himoittas, kun kirjasto olisi valgeida choma. Paikallisien ehdotuksien programman mukaan Yle Anukses panna kundoh nuorisoda mitju uulitju. Dorogat tasoitetah ta katetah hienondetul kivel. Asfaltah ei täydynyh hiengua. Kunnostettavua da kohendettavua posiolkas ainos löydyy. Tänä vuonna Yle Anus täyttää jo 70 vuotta himoittas uskoa, ku posiolku rubiou elämäh iälleh. Paikallisien ehdotuksien kannatusprogramman mukaan Jyskyjärvessä huovataan kohdentua puuhine sildu keskisuorelle. Kylätaiset voivat piestä sinne vai tehdä sildua myötä. Projektu maksaa enempi 1,5 miljoonaa rublia. Paikallisilla eläjillä pitää kerätä oma voitti 266 000 rublia. Jyskyjärveläiset kysytään apua. Kalevalan piirin Jyskyjärven maalaiskunnan hallinnollinen keskus on niin sanottu vanha Jyskyjärvi. Se on komea karjalainen joenvarsikylä. Jyskyjärvi sijaitsee saman nimisen järven rannalla Tsirkkakemijoen ja Kemijoen yhtymäkohdassa. Talot kulkevat kylässä nauhana pitkin joen törmää. Toiset talot sijaitsevat mantereella, kun taas toiset kolmella saarella. Kyläläiset kävelevät kotisaarilta mantereelle riippusiltoja pitkin, kun taas autoliikenteelle on tarkoitettu perusteellisemmin rakennettuja hirsisiltoja. Monet kylässä käyneet sanovat Jyskyjärveä Karjalan Venetsiaksi. Kaunis status tuo vaivaa asukkaille. Sillat eivät aina kestä. Niin vuonna 1984 rakennettu Keskisaaralle vievä Dabrinakadun silta on hyvin ränsistynyt. Korjaamista kaipaa erityisesti sillan keskiosa. Kyläläisiä onnistutti.
sillan keskiosan korjaamisen projekti on päässyt paikallisten aloitteiden tukiohjelmaan. Melko 1 000 000 ruplaa on tarkoitus myöntää korjuustöihin tasavallan kassasta. 400 000 myöntää maalaiskunta, kun taas paikallisten asukkaiden osuus on 266 000. Kylän asukasluku on hieman yli 400 ihmistä. Keskisaarella on 50 taloa, joissa ympäri vuoden asuu vain 37 henkeä. Nyt he pyytävät apua. Tällä saarella eletään kaikki eläkeläiset. Kaksi perhettä vain käyvät töihin. Ja rahat jokaiselle eläkeläiselle, kun te tiedätte, että se on homma. Pitää vaikka elämäkin rahaa, pitää viedä siltä kerätä. Tietysti me emme saa kerätä niin paljon. Miksi tämä siltä meille pitäisi korjata? Jokaisella talossa on hellat ja kiukot. Meille pitäisi polttopuita kuljettaa tänne saarella. Ja sitten se, kun viiää toisella puolella ne halot, niin meillä pitää siellä sahata ja moottorikelkoilla tuuva tänne. Tietysti se vielä kallistuu se halkohomma. Ja sitten vielä roskat täältä autolla viiää tuonne kylällä. Jos tuo tapahtumi palo täällä suoralla, niin autot tänne ei pääse pelastamaan. Ja me pyydämme kaikkia ystäviä, sukulaisia, ketkä tykkää meidän Yskyjärvestä. Auttaako meitä kerätä rahaa sillan käynnissä? Me tulemme joka kesä ja talvi Jyskyjärvelle mummalaan. Me menemme sillan yli saarelle. Niin kuin näette, silta on todella, todella huonossa kunnossa. Ja me toivomme, että ihmiset auttavat rahan keräämisessä sillan korjaukseen. Kiitos! Mikäli haluatte auttaa kyläläisiä, niin lahjoituksia voi siirtää pankkikortille tai puhelimelle merkinnällä silta. Kortti ja puhelinnumeron lukee nyt kuvaruudussanne. Jos jyskyjärveläiset eivät kereisi tarvittavaa summaa, niin hanke potkaistaisiin tukiohjelmasta eikä siltaa korjattaisi. Mulle sygezyl myö sanelimmo, ku vil järven rahvas etsitah kaikkel abuu oman järven pelastamiseksi. Vil järvi madaldui, vies algukeses syys talvessa on sagunah liivua, min perejä vesi koritsou eigu pää jodavaksi eigu nimih muh käyttöh. Kaikis pahin vesi on ruiž niemen lahtes. Rahvahan mieles vesi järves puhtastu, ku murendetanneh kannas da uvessah asutanneh silduh ruiž niemeh. Jälgimei tuli hyvä uudine, sildu dielu eistyy edehpäi. Ennen engänille 10-5 vuotta takaperin joven suunta Ruizniemen lahten välillä viisi matkaa välillästi sillan nuol. Konzu Ruizniemen suorilla ruvettiin nostamaan huusia kodiloi sillan tilaa loittih kannas da salvattih Ruizniemen lahti. Jälki aigoo vien luodu pahenon vuosi vuotta. Mulloi pietty tutkimukset tovistettiin, kun Ruizniemen lahten viisi muuttui jo surmu vieksi. Vieljärviläiset kysytään, mitä terjempi avata välly vien kulku. Tänä kesän Vieljärven kyläkunnan haldivo sai abuu tasavallan budjetaspäin Sihniškoi. Miljannata jengo silan projekta da rodulun menolistah valmistemah 2 miljoonu rublio kahtekse vuvekse. Tulel vuvel mieli pidal net dokumenta at lodie, sidmio rubiemo tiema, a jugu jengo pidal mieli. Äski sit Vieljärven kyläkunnan haldivo rubio vetchimä jengo da sanoo konzu ruvetak sroimak sildo Ruizniemeh. Toinen kysymys on auttaako sillan loendu parendo vien luodu järves. Sihniškoin piettevi perin pohjaiset pitkäaikaiset tutkimukset. Kurkijoven posjolkal on 625 vuotta. Kurkijoki on muinas Karjalan elendu kohti, kuspei sai allun karjalainen rahvas. 700- ja 800-luvun skandinaavisissa saagoissa kerrotaan viikinkien hyökkäyksistä karjalaisten maihin. Viikingit kutsuivat alueella asunutta kansaa kirjaloiksi, kun taas novgorodilaiset käyttivät Korela-nimeä. Kirjala-sanasta on johtunut Kurkijoen kunnan vanha nimi Kirjas. Kirjasen pogosta eli kirkkokylä on mainittu Novgorodin ensimmäisessä kronikassa. Siinä on kerrottu ruotsalaisten vuonna
396 suorittamasta sotaretkestä Karjalaan Kurkijoen tienoille. Tätä vuotta pidetään kunnan syntymävuotena. Ruotsin vallan aikana kuntaa kutsuttiin Kronoborgiksi eli kuninkaan linnaksi. Kurkijoki sijaitsee Laatokan, Laikalan lahteen, Laskivien, Vonkaojan ja Raholan joen rannalla. Jokien yhtymäkohta muistuttaa lentävää kurkea. Yhden version mukaan siitäkin on johtunut kylän nykyinen nimi. Nykyisin Kurkijoki kuuluu Karjalan tasavallan Lahdenpohjan piiriin ja sen asukasluku on vajaat 900 henkeä. Kunnalla toimii Kirjas-niminen museo, jossa voi tutustua alueen historiaan. Ханты-Мансийскас ilmoitettiin pelastuoda kaita telefestivuolin tulokset. Meidän toimituksen luoji tufilmu nimel Vepsen rahvas linjem ik homen tuli laureatakse etnoekologii da kandukansat dominatsies. Tätä filmua luoji tih 16 vuotta. Kuvata filmu tuli mieleh Inna Bogdanovalle. Hei tuttavui Mihail Trishkinan kivie vuvannu 2004 da hei tuli ensimmäiseksi piehengikse. Sit kai algavui. Vuonna 2019 ruodua jatkoi jo toinen kansalliskielisen toimituksen toimittaja Maria Filatova yhdessä ohjaajan Julia Patahinan ja kuvaajan Igor Arihovskojen kiel. Ja mulloi filmu oli valmis. Se ensimmäistä kertoa osoitettiin mennyt syksyllä, ja tänä vuonna työttiin kilpah. Oli vaatistuksia, että dnevnikaa kirjoitetaan, vaš syn или дочка нарушила правила поведения на уроке говорила по-вепски. Tämä kino kertoo Pääsjärven vepsäläisis, heidän eläjäs ja eloksantavois. Rahvas tahtotah pidee hengis omua kulttuurua ja perintöä, ka joga vuotta tässä kylässä puolenau rahvastu. Filmin lopus asujat kysytah katsojil, onko vepsän kansal huominen päivy ja tuli aiku. Ирашти, туда срават лука, а мина асту шоугунке. Кеда динезейм гет. Vida kandatsa, kengajel on vipski antiidien. Jogahine voi vastata tähän kysymykseen filmin katsottu. Karjalan TV osuttau sen uvessah televizoras tuliel nedelil, tossargin da kolman pien omen silmin programmois. Filmu voi biljoudia Karjalan TVn saitalgi. Piitireläinen Nestor Instauri julguomu piestäy ilmah uvven venjan kielisen knigan rahvahien välises voinas Karjalas. Sen kirjutette Helsinkin yliopiston docentu Maria Vituhnovskaja Kauppala da historian tiion kandiduottu Päivä Nozu Suomen yliopiston tutkii Aleksandr Osipov. Meidän toimittaj Reino Rugujev pagisi Marina Vituhnovskajanke knigan valmistamises. Marina, hyvää päivää pitkästä aikaa. Saimme tietää, että te yhteistyössä tutkija Aleksandr Osipovin kanssa olette kirjoittaneet monografian, joka antaa uusia tietoja sisällissodasta Venäjän Karjalassa vuosina 1917-1922. Ja kuulemma tämä kirja jo lähiaikana näkee päivän valon. Ja kenelle tämän teoksen laatimisen idea kuuluu ja mistä se syntyi? Ensiksi haluaisin kiittää kutsusta. On erittäin hauskaa esiintyä siellä Karjalan televisiossa ja nähdä sua pitkästä aikaa tosiaan. Ja niin kun kirjan ideasta puhumme, niin kannattaa sanoa, että tämä on hyvin pitkä prosessi. Pitkän prosessin niin kun päättyminen voi sanoa, koska me tutkimme Aleksanterin kanssa monta vuotta ja tutkimuksemme aiheena on muun muassa Itä-Karjalan historia. Sasha oli väitellyt Petroskoin yliopistossa ja hänen väitöskirjansa teemana on Suomi ja kansalaisuutta Itä-Karjalassa. Eli siis hän pyrkii katsomaan, miten Suomi vaikutti, osallistui ja niin poispäin noihin prosesseihin. Ja minä puolestani tutkin Itä-Karjalan historiaa, Itä-Karjalan kohtaloa ennen vallankumousta, eli siitä, miten Suomi ja tai Suomen suurruhtinaskunta käytännössä ja Venäjä niin kuin kilpailivat karjalaisten sielujen puolesta keskenään. Ja sen jälkeen mä osallistuin Itä-Suomen yliopiston projektiin, jossa tutkin jo siis kansalaissodan
tapahtumat Itä-Karjalassa. Ja näin siis minä kirjoitin paljon artikkeleita. Aleksanterilla oli käsikirjoitus ja näin loppujen lopuksi päätimme, että pitää yhdistää kaikki nämä materiaalit ja tuottaa kirja, mitä me olemme tehneet. Me pyrimme Aleksanterin kanssa näyttämään, miten monimutkainen oli tämä kansalaisuuden prosessi, tapahtumat, draama, koska tämä oli karjalaisille erittäin, erittäin vahingollista ja dramaattista koko tämä tapahtumien kokonaisuus. Ja siis me näytämme, että kansalaisota on paljon monimutkaisempi ilmiö kuin, niin kuin on tapana ajatella. Siellä ei ainoastaan bolshevikit ja valkoiset esimerkiksi kilpailevat keskenään, tai no, talonpoikaiset on vielä, eli vihreät. Että ainoastaan Itä-Karjalassa oli 6 suurta voimaa. Eli oli bolshevikit, tietysti olivat punaiset suomalaiset, jotka pakenivat Suomen sisällissodan aikana ja sen jälkeen, ja järjestäytyivät, ja muun muassa Muurmanin legioona, joka toimii englantilaisten siis komennoksella. Se toimii Pohjois-Karjalassa, nämä oli punaiset suomalaiset. Sitten oli suomalaiset vapaaehtoiset, jotka järjestivät sotaretkiä tänne Itä-Karjalaan. Sitten oli pohjoinen hallitus, eli venäläinen valkoinen hallitus, joka sijaitsi Arkangelissa, mutta Kemin kihlakunta oli heidän, niin kuin muodollisesti heidän vallassa, eli Vienan Karjala. Ja sitten oli tietysti karjalaiset itse, oli karjalainen legioona tai karjalainen rykmentti, tai itse karjalaiset kutsuivat sitä otriataksi, jotka niin kuin toimivat englantilaisten yhteydessä ja niiden tuella, mutta he niin kuin olivat oma sellainen sotilaallinen niin kuin järjestö ja toimivat hyvin tarmokkaasti, ajoivat pois suomalaisia Itä-Karjalasta, Vienan Karjalasta vuonna 18. Olemme jo maininneet, millaisille Karjalan historian tapahtumille kirja on omistettu. Ja kuinka tarkkaan tai päinvastoin tämä kausi on tutkittu ja tulkittu? Täytyy sanoa, että sitä tutkittiin sekä Neuvostoliitossa ja sen jälkeen Venäjällä, että myös Suomessa. Suomessa tutkittiin erittäin perinpohjaisesti, mutta omasta näkökulmasta. Eli katsottiin, miten Suomi osallistui asioihin, tapahtumiin, ja kun Suomessa, itsenäisessä Suomessa silloin syntyi, tai oikeastaan oli kehittynyt Suur-Suomen idea, sellainen niin kuin voi sanoa myytti suuresta Suomesta, jota pitää luoda, tällainen poliittinen ohjelma, niin Itä-Karjalan politiikka oli tämän ohjelman niin kuin voi sanoa jatkona tai seurauksena. Ja sitten suomalaiset tutkijat tekivät paljon työtä, erittäin paljon ja mielenkiintoista. Ensimmäisiä teoksia ilmestyivät vielä 70-luvulla. Neuvostoliitossa sitä tutkittiin eri tavoin. Neuvostoliitossa oli oma paradigma, eli bolshevikit aina oli oikeassa, kaikki muut oli siis vaan sellaisia häirikköitä noissa prosesseissa, ja siinä mielessä kuva ei ollut objektiivinen, eli bolshevikien historiaa ja toimintaa tutkittiin, ja päinvastoin sitten kaikki muut olivat sellaisia kielteisiä liikkeitä. Ja siinä mielessä kuva oli vääristetty, eli yksipuolinen. Mutta perestroikan jälkeen alkoi uusi kausi, ja karjalaisia tutkijoita tekivät suuri työ, esimerkiksi Tiedeakatemian Karjalan osaston tutkija Jelena Dubrovskaja teki valtavan työn, kirjoitti paljon artikkeleita, mutta ei ollut sellaista yhtenäistä niin kuin monografiaa, jossa kaikki olisi yhdistetty, koko materiaali. Millaisten arkistojen puoleen piti kääntyä työnne aikana ja kuinka paljon uutta tai tuntematonta materiaalia on löytynyt? Materiaalia on tosi valtava määrä, ja meidän kirjallamme on se minun mielestäni tärkeä puoli ennen kaikkea venäläisille lukijoille, että siellä runsaasti käytetään Suomen arkistojen materiaalia.
Suomen kansallisarkistossa on hyvin paljon erilaisia kokoelmia, joissa nimenomaan kerrotaan esimerkiksi heimosodista, näin Suomessa kutsutaan nämä vapaaehtoisten sotaretket, sitten kerrotaan. On kaikenlaisia raportteja, tiedustelua, niin kuin tietoja. On paljon karjalaisten haastatteluja jo, on suomalaisten vapaaehtoissotureiden haastattelut ja muistelmat, että hyvin paljon uutta materiaalia, ja me käytämme sitä kirjassa, ja meidän kirjamme liitteessä on osittain nämä käännetty venäjäksi tietysti nämä materiaalit. No, jos puhumme venäläisestä arkistoista, niin tässäkin on hyvin paljon materiaalia, joka ei laajasti tunnettu. Esimerkiksi karjalaisen rykmentin sotureiden haastattelut ja muistelmat, joita kerättiin 20-30-luvulla, jotka ovat ainoastaan arkistossa. Tämä on Tiedeakatemian Karjalan osaston arkisto. Sitä käyttiin nimenomaan Jelena Dubrovska, jota minä olen maininnut, mutta hänellä on ainoastaan artikkeli. Monet ihmiset eivät pysty niitä lukemaan. Ja haluan mainita myös, käyttää tilaisuuden, että kirjailija Jaakko Rugojev keräsi hyvin paljon materiaalia ja haastatteluja, ja minä esimerkiksi hyvin suurella kiinnostuksella käytin hänen arkisto, joka on myös kansallisarkistossa laaja kokoelma, suuri kokoelma. Kuinka on sujunut yhteistyönne kolleganne Itä-Suomen yliopiston tutkija Aleksandr Osipovin kanssa? Me tutustuimme vasta sen jälkeen, kun syntyi kirjan idea. Tietysti Sashan kanssa oli hyvin helppo työskennellä. Ei ollut yhtään minkäänlaisia konflikteja, vastenmielisyyksiä ja niin poispäin. Mutta minä sanoisin, että suurena niin kuin tärkeänä pohjana oli se, että meillä on samanlaiset käsitteet. Eli sama niin kuin näkemys noihin tapahtumiin. Eli se antoi nimenomaan pohjaa meidän yhteistyölle. Ja siis oli tosi, tosi hauskaa työskennellä yhdessä. Marina, millaista palautetta odotatte julkaisusta ja miten se saattaa vaikuttaa lukijoiden mielipiteisiin, jotka saavat kirjanne käteensä? Minä odotan tietysti, ja minun suuri unelma oli se, että nimenomaan kirjaan olisi laajasti annettu mahdollisuus ostaa sitä Karjalan tasavallassa. Koska minulle niin kuin kaikkein tärkein lukijoiden ryhmä on nimenomaan Karjalan tasavallan asukkaat ja tietysti ennen kaikkea karjalaisia, joita se välittömästi koskee, noita tapahtumia ja se, mitä siellä kerrotaan, mutta minun mielestäni kaikille oikeastaan se on tärkeää, koska tämä on sellainen tasavallan historian sivu tai pätkä, joka on erittäin huonosti tietoinen ja siis monissa mielessä vääristetty. Ja minun mielestäni on tärkeää nimenomaan se, että täällä Itä-Karjalassa, Karjalan tasavallassa saadaan tämän teoksen. Ja odotan tietysti hyvin innokkaasti palautteita kollegoilta ennen kaikkea. Haluan toivottaa teille hyvää jatkoa ja uusia ideoita ja tutkimusaiheita. Paljon kiitoksia haastattelusta ja näkemiin. Kiitos oikein paljon, ja voin vain niin kuin toistaa, että toivotaan parempaan ja toivotan, että näemme ja siis ihmiset saavat mahdollisuuden lukea tämän kirjan. Kiitos kutsusta. Книган Пайнос Лугумєрі он моні садува каппалехто, се вой бітіла та юлгуамус. Той вому книгу ми вях Карелан та завалазгі. Алгу кезяс Карелан похязес поксух ейел вихмуй, сендях пане ярвен везістелюйс он носсух везі. Баухуаян Мюллюкоскін відіон азуйда тюэнді мейле пустон опас Татьяна Юнгіна. Мюллюкоскі он селькейовел, пане ярвен суверанмел. Se ei ole ylin korgi gabau huukova. Enne Myllykosken rannal seisoi millitju. Meidän päivissä selyttih vai sen lahunnuot parret. Paikan nimenny Myllykoski löydyy Karjalan eri paikois,
Louhin, Kalevalan, Ujohjärven, Pitkänrannan piirissä.